Onkki keskialueelle ja pääsee aina hyökkäysalueelle saakka. Keupa kuitenkin katkaisee tämän. Nyt pitää kiirettä kuitenkin Keurulaisella omassa päädyssä, kun sieltä Hokki kiekon kaivaa sen viivalle. Kyllönen vasemmalla laidalla pelaa sinne maalille. Siinä on hyvä selänteen ohjaus myöskin matkalla, mutta päin se Lokoa ajautuu loppujen lopuksi sitten. Etuselänteen ohjaus Vitolsin maalia kohti, mutta kesyksen loppujen lopuksi jää tämä 2 sekuntia, vajaa minuutti. Vielä jäljellä. Hokki pitää kiekon alueella. Siihen maalin edustalle pelataan ja nyt on sitten vapaa väylä. Vapaa paikka Julius Korjuksella. Kellokosken kasvatilla laittaa kiekko maaliin ja viedä. Pääsee hokkipelaajat väliin, saako Keupa pidettyä kiekon alueella. Kyllä saa vielä ainakin toistaiseksi. Sitten pelataan maalin edustalle. Nyt on tyhjä paikka. Nyt on vapaa paikka. Ring nautiskelee. Laittaa takakulmalle Joni Airo, viime kauden Mestiksen maalikuningas. 30 maalillaan iskee nyt tasoituksen tähän kamppailuun. Nyt oli todellakin hyvä vaihe kotijoukkueella, hyvän näköistä pyöritystä ja se jatkuu edelleen samalla intensiteetillä. Sieltä tulee Leo Ring! Leo Ring napauttaa kiekon alakulmaan ja Keupa siirtyy tässä ottelussa ensimmäistä kertaa johtoon. Omalta alueeltaan pois. Siitä sitten saa pelattua kiekon Hokki keskialueelle. Korjus ottaa siitä mukaan toisesta aallosta pelaajaan ja siitä napauttaa Henriksson kiekon maaliin. Nähdäkseni Henriksson on mies, joka ensimmäisenä sillä tuulettaa ja siinä maalin myöskin pääsi kiekon maaliin laittamaan Jesper Henriksson. Paikkoja tässä ottelussa on tullut. Sitten tulee seuraava paikka! Eliakko loistopaikassa. Tämän Nauseeda torjuu ja sitten Hokki saa kiekon ja tulee sen kanssa aina hyökkäysalueelle saakka. Korjus, häneltä viedään kiekko. Mikkola laukaus yli maalin. Tiuraniemi pitää viivan, pitää kiekon hyökkäysalueella ja ylivoimapelin hengissä. Ivan sitten pomppi. Keupa on päästä väliin, mutta niin vaan saa Hokki pidettyä kiekon. Mikkolan levitys kiekko maalille ja se on maalissa. Toista kertaa tänä iltana onnistuu Hokki ylivoimalla. Siitä maalin edustalta ohjaamaan kiekon. Onko Jokinen vai onko Pyykkönen, joka kiekon maaliin ohjaa? Siinä nähdäkseni maalin edustalla on ohjaus. Katsotaan vielä tästä. Tässä vaiheessa ainakin ratkaisevassa osassa. Mitä ei ole tietysti ratkaistu vielä, kun sitten tulee Keupalle paikka ja Rasmus Heljakko tasoittaa tämän ottelun 3-3. Eikä mene kauaa edellisestä maalista, kun Keupa iskee. Keupalle aloitusvoitto. Kiekko viivaan. Tuupanen. Ring. Takaisin Tuupanen. Ring. Saako Keupa pidettyä kiekon alueella? Nyt pääsee Hokki, mutta siitä pääsee Keupa katkoon ja maalin edustalta Heljakko iskee illan toisen. Keupa siirtyy uudestaan tässä kamppailussa johtoon. Hokki teki erään ensimmäisen. Keupa tasoitti tämän miehen toimesta 40 sekunnin kuluttua siitä. Ja nyt sitten Heljakko toinen peräkkäinen maali. Tämän ottelun tärkein aloitus 4-3. Kestääkö Keupa? Tuleeko Hokki tasoihin? Hokilla 6 kenttäpelaajaa. Vieläkö siitä Hokki paikan rakentaa? Kiekko tulee maalille, mutta Keupa kestää.
Vitols torjuu tämän ja Keuppa HT ottaa tänään 3 pistettä. Keuppa HT nousee 13 sarjapisteeseen.